Moi! Tuntuuko, että autoarviot ja vertailut on aivan liian teknisiä, eikä niistä todellakaan auta selvää ilman, että automekaanikon tutkinto tai vähintään bensalenkkarin arvonimen omaava kaveri mukana? Kaipaisitko sellaisia vinkkejä auton hankintaan tai vaihtamiseen, joista ymmärtää myös ihan keskivertoautoilija? Löysit just oikeaan paikkaan. Tää tässä on Tesla Model Y. 2023 maailman myydyin auto. 1,23 miljoonaa kappaletta myytynä. Tämä oli myös yksi Suomen myydyimpiä autoja viime vuonna. Toki tämä on niin uusi malli ylipäänsä, että käytettynä näitä ei ihan valtavan paljon löydy. Mutta esimerkiksi tällä hetkellä nettiautossa löytyy näitä semmoinen reilu 130 kappaletta. Teslalta myös näitä on saatavilla uutena, lähestulkoon ilman odotusta tai jonotusta. Eli jos tämmöisen haluaisi hankkia, niin hirveän kauaa ei kuitenkaan tarvitse odotella. Tämä kyseinen yksilö on edullisin takavetomalli vuodelta 2023. Täällä on ajettu noin 40 000 kilsaa ja käytettynä tämä maksaa semmoinen noin 40 000 euroa tällä hetkellä. Uutena vastaava noin 48 000 euroa suoraan Teslalta. Varustetasoja näissä Tesloissa ei muista valmistajista poiketen oikeastaan juurikaan ole, vaan kaikki kuuluu lähtökohtaisesti vähän niin kuin vakiona. Muutamia pieniä valintoja voi tehdä, mutta ne on lähinnä softapuolella. Todellinen toimintamatka tälle mallille on semmoinen noin 400 kilsaa, eli riittää todella hyvin lähes kaikkien normaaliin arjen ajoihin. Noissa nelivetomalleissa on pikkasen pidempi range vielä. Tältä tämä siis näyttää ulkoa. 4 ovea, iso takakontti, virtaviivaisen näköinen, tehty tietysti sen takia, että kuluttaisi mahdollisimman vähän. Nämä Tesla ovenkahvat aiheuttaa aina välillä vähän hämmennystä, mutta kun niihin tottuu, niin todella helposti toimii. Sitten varsinaiseen asiaan, eli auton tiloihin. Laitetaan kuskinpenkki ja ratti ensin paikalleen, jotta nähdään minkälaiset auton tilat on, kun kuskina on vajaa 180-senttinen, reilu 80-kiloinen kuljettaja. Tästä autosta löytyy sähkösäätöinen penkki perussäädöillä, eli eteen, taakse, ylös, alas ja istuimen kulmaa sekä selkänojaa pystyy säätämään varsin laajalla skaalalla. Myös ristiselän tuki säädettävissä. Ratti säätyy sähköisesti pysty- ja syvyyssuunnassa ja kaikki peilit mukaan luettuna tallentuu kuljettajakohtaiseen muistipaikkaprofiiliin. Siirrytään takapenkille. Mahtuuko keskimääräisen kuskin taakse keskinkertainen kyytiläinen? Ja kyllähän tänne mahtuu. Jalkatilaa on runsaasti ja kädet saa halutessaan ojennettua suoraksi asti. Selkänojassa on kätevä kolmiportainen säätö, jolloin takakonttiin voi luoda hieman lisää tilaa tai istua halutessaan pystymässä asennossa. Pystymmälläkään asennolla tilat ei mene ahtaaksi. Pään tila on ihan reilusti, takapalkki tulee pikkasen lähelle, jos tykkää nojalla rennosti, mutta enemmän makuasia, onko se tiellä vai hyvä lisätuki. Aikuisen jälkeen laitetaan taakse vauvan turvakaukalo. Hyvin mahtuu tällä setupilla, jää jopa reilusti tilaa kuskin penkin väliin. Isofix-telakallisen mallin kanssa lapsi selkä menosuuntaan, turvaistuin tulee lähes kiinni kuskinpenkkiin, jolloin isompi kuski voi joutua tekemään penkin kanssa pieniä kompromisseja. Pääosin ei ole ongelmaa kuitenkaan laittaa lasta kuskin taakse. Ennen kuin siirrytään uudestaan takapenkille, laitetaan pelkääjän paikka rennon väliään matkustusasentoon. Tänhän voisi oikeasti vaikka hitsata kiinni, koska eikä kukaan ole koskaan tätä kuitenkaan säätänyt. Y-Teslassa tämäkin penkki säätyy helposti sähköllä kuskin penkin tavoin, muistipaikat ja suurimmasta osasta ristiselän tuen säätö vaan puuttuu. Laitetaan siis sellaiseen asentoon, jossa ainakin 190-senttinen mahtuu rennosti kyytiin, jotta nähdään paljonko takapenkillä on oikeasti tilaa. Ja sitten taas takapenkille. Tässä myös tämä Teslan ovenkahva näppärästi aukeaa yhdellä kädellä, kun on pari kertaa avannut. Kyytiin on helppo nousta auton korkeuden ansiosta ja tälle puolelle mahtuu about yhtä näppärästi kuin kuskinkin taakse. Jaloille on edelleen hyvin tilaa, eikä edessä oleva selkänoja ala ahdistaa. Jalkatila on väliä myös sen ansiosta, että lattia on koko matkalta täysin tasainen. Hyvin suunniteltujen sähköautojen hyviä puolia tämä. Käsinoja mahtuu hyvin aukeamaan tämän turvakaukalon, mutta yhtä lailla myös vähän isomman turvaistuimen kanssa. Jos tekee mieli röhnöttää rennosti, niin jalkatila kyllä riittää edelleen. Matkustusmukavuus on siis erittäin kohdillaan. Tältäkin puolelta voi säätää takapenkin kallistusta 3 eri asentoon oman maun ja tarpeiden mukaan. Ahdasta ei tuu ja pään tila tosiaan riittää. Keskipenkki ei ole kaikista mukavin tässäkään autossa. Hyvin siihen joka tapauksessa myös mahtuu turvaistuimen kanssa. Telakallisen turvaistuimen kanssa. Kahta meikäläisen kokoista hanuria ei kovin mukavasti enää sovittelekaan ainakaan pidemmälle matkalle, mutta vähän kapeammat peput kyllä mahtuu hyvin. Arjen perussiirtymät suorittaa joka tapauksessa erittäin näppärästi 4 aikuisen ja 1 lapsenkin kanssa. Tässä vielä demottuna, mitä vaihtoehtoja penkin kallistus tarjoaa. Vielä lyhyt katsaus takajalkatilaan. On tosiaan täysin flätti ja ilmastointisuuttimien alta löytyy myös 2 USB-C-porttia helppoon puhelinten tai muiden elektroniikkalaitteiden latailuun.
Seuraavaksi takakontin happotestaus. Tilaa täällä löytyy vaikka muille jakaa. Ensimmäisenä kurkistus luukun alle, tämmönen syvä tila, jossa laturi kulkee näppärästi mukana, tai saat isommankin putkikassin sullottua vaivattomasti kannen alle. Sivuilla on syvät kotelot, joihin voi jemmata vähän pienempää tavaraa tarpeen mukaan. Eikä siinä vielä kaikki. Toisen levyn alla on pieni tila, jonne mahtuu vaikka huomioliivit, lumiharja kesällä tai varoituskolmio. Tässä tämän näköinen vakiohattuhylly. Y-Teslassa riippuu valmistuserästä, minkälainen suoja autossa tulee mukana. Penkit kaatuu sähköisesti nappuloista 2 osassa ja manuaalisesti saa myös pelkän keskipenkin kipattua. Sitten tilat todenteolla koetukselle. Survotaan tosielämän tavarat sisään. Ensin aikuisen lätkäkamat. Ja kuten näkyy, repulla on aika hyvin kokoa. Keskipenkki kaatuu yksinään noin näppärästi, niin takapenkille mahtuu 2 mukavasti istumaan. Ja ei kun kassi sisään. Oman kokemuksen mukaan tämä reppu vie enemmän tilaa kuin perinteinen lätkäkassi, mutta tämänkin kanssa tänne mahtuisi ainakin toiset kamat, luultavasti myös kolmannet. Tässä vielä toinen vaihtoehto, jos on vaikka muuta tavaraa jo valmiiksi mukana. Nostaa tämän välilevyn pystyyn, jemmaa kamat kolon pohjalle, vaikka ei tuo reppu nyt sinne ihan kokonaan uponnutkaan tällä kertaa, ja ei kun mennä. Ja näin näppärästi menee Britax Smile 3 sisään tänne konttiin. Yksi todella kätevä säilytystilaраtkaisu Tesloilla on konepelin alla oleva säilytystila, jota kutsutaan Frankiksi. Sähköautossa, kun ei moottorille tarvita täällä tilaa, niin Tesla on viritellyt tänne kunnon säilytystilan. Tännekin mahtuu ainakin 50-litrainen putkikassi tai käsimatkatavara oikein passi. Tesloissa about kaikkea, paitsi suuntaa ja vauhtia, ohjataan tästä auton ruudulta. Ratti, penkki ja peilit säätöineen sekä muut asetukset tallentuu kuljettajaprofiileihin ja auto tunnistaa automaattisesti, kenen puhelin kuskin penkille tällä kertaa istahti. Ilmastoinnin säädöt tulee myös ruudulle. Kaikki automaatilla toimii 99% ajasta erinomaisesti. Penkit lämpee, ratti lämpee, tuulilasin pyyhkiä lämpee silloin, kun niille on ulkolämpötilan puolesta oikeasti tarvetta. Lisäksi autossa on myös Camp Mode ja Dog Mode, joita voi käyttää, jos haluaa vaikka yöpyä autossa ja olla jäätymättä. Tai tietysti yleisempi tilanne, jätät koiran tai lapset autoon odottamaan, kun käyt kaupassa. Ohjaamossa muuta näppärää, 2 langatonta latausalustaa, 2 hyvää säilytystilaa, joissa toisessa on 2 USB-C-pistoketta ja toisessa 12 voltin sähkötulo. Näihin saa myös ostaa järjestelyä helpottavat lokerikot. Musiikkia saa monesta eri lähteestä. Apple Music, Spotify, podcasteja ja radio totta kai. Y-Teslassa ruudulla voi myös pelata pelejä, jos kaipaa ajanvietettä, vaikka lapsia harrastuksista odotellessa. Teatterisoftasta löytyy puolestaan Netflix, YouTube, niin edelleen, ja nettiselaimella myös esim. Yle Areena ja moni muu suoratoistopalvelu toimii oikein sujuvasti. Luonnollisesti puhelimen voi myös yhdistää Bluetoothilla. Viimeisimpänä ja vähäisimpänä ajo-osuus. Tämähän on siis auto. Ratista kääntyy, polkimista kulkee. Teslaa pystyy myös ajamaan niin sanotulla 1 polkimen taktiikalla, koska energian talteenotto on niin voimakas, että jalan nostaminen pois vauhtipolkimelta saa auton hidastumaan kunnolla aina pysähdykseen asti. Vauhtipolkimella siis ennemmin säädetään asentoa sen mukaan, kuinka nopeasti haluaa ajaa. Ja jarrua tarvitsee edes vähän ennakoivasti ajattaessa, painaa lähinnä silloin, kun joku koittaa tulla kyljestä sisään. Kun tähän on tottunut, se tekee ajamisesta tosi näppärää. Alustan pintakovuudesta mä en tosiaan ymmärrä yhtään mitään. Varsin mukavasti tämä joka tapauksessa kulkee vähän töysysemmälläkin tiellä, vaikka ehkä kaikkein pehmein kyyti olekaan, kun vertailen kaikkiin autoihin, joita on tässä elämän aikana tullut ajettua. En kuitenkaan keksi tästä keskivertoautoilijana varsinaisesti mitään valitettavaa arkikäytössä. Tämä Model Y on kohtuullisen hiljainen, Apple Watchilla mitattuna 50 tasan 60, 80 67 ja 100 vauhdissa 68 desibeliä. Polttomoottoriautosta vaihtava kiinnittää ensin helposti huomiota siihen, että sähkömoottorit ei pidä minkään valtakunnan ääntä, eli moottorin pörinät ja pärinät puuttuu. Makuasioissa voikin sitten kiistellä, että kuuluuko auton pöristä vai ei. Kätevää tässä Teslassa, kuten muissakin Tesloissa, on se, että kamerat sojottaa auton ulkopuolella joka suuntaan ja ne avustaa kuskia. Kun esimerkiksi heität vilkun vasemmalle, ruudulle ilmestyy vasemman puolen kameran kuva, joka näyttää mitä kuolleessa kulmassa lymyilee. Ei siis pääse esimerkiksi ohittava yllättämään, ja pienen totuttelun jälkeen tuo kameran kuva on todella nopea ja turvallinen vilkaista. Helposti saattaa toki herätä ajatus, että pitääkö kaiken olla tuossa ruudulla, eikö keskittyminen herpaannut tiestä. Todella nopeasti tähän kokonaisuuteen kuitenkin tottuu, ja esimerkiksi nykyisen nopeuden katsoo ihan yhtä helposti kuin perinteisestäkin mittaristosta. Katseen pystyy oikein hyvin pitämään tiessä, kunhan ei lähde vaikka nettiselaimella surffailemaan kesken ajon.
Tässä autossa on myös varsin hyvät kaistavahti-ominaisuudet ja kaistalapito ihan vakiona. Eli lähes mahdoton on saada turvallisuusasetukset normaalisti säädettynä ajettua ulos tieltä. Kerran mulla yritti tulla liittymässä rekkakyljestä sisään todella ärhäkällä liikkeellä, ja ennen kuin mä ehdin itse edes säikähtää, Tesla oli itse väistänyt turvalliseen tilaan pois alta. Vakionopeuden säädin on adaptiivinen, eli auto huomaa edessä hidastelevat autot jo kaukaa ja tasaa vauhdin rauhallisesti niiden taakse, jättäen valitun pituisen turvavälin. Vakkarin yhteydessä on myös Teslan niin sanottu autopilot, jonka ohjastamana tämä auto ajaa keskellä kaistaa lähes itsekseen hamaan tappiin asti. Mainitsin aikaisemmin myös Teslan varustetasoista, joita ei siis ole. Se, missä eroja voi syntyä, on softa. Heti hankinnan yhteydessä tai koska vaan jälkikäteen voi tämän autopilotin päivittää rahalla vielä enemmän itsestään ajavaan versioon. Versiosta riippuen lisämaksulliset versiot osaa pysäytellä liikennevaloihin, ehdottaa kaistan vaihtoa, pysäköidä itsekseen ihan ritari ässänä ja esimerkiksi nostaa auton liittymästä ulos, jos kuskilla on keskittyminen herpaantunut pitkällä motoripätkällä. Juridista vastuuta autosta mikään näistä softista ei kuitenkaan ota. Kiitos, että katsoit loppuun asti. Laita tili seurantaa ja kommentoi vaikka alle, minkä auton tai minkä tyyliseen tarpeeseen olevan auton haluaisit seuraavaksi nähdä tällä kanavalla. Palataan!